onko muuten mitään kysymättä vielä, kun sinä olet tuo kapteenin viran saanut, onneksi olkoon. Kiitos. Onko mitään vielä, että ei ole kysytty sulta asiaa jo? No ei ole. Kyllä kaikki on kysytty, mitä voi kysyä. Tuliko yllätyksenä tuo kapteenin nimitys? Milloin sä lähdet tietää? No, sain tietää tietysti vasta treenileirin alussa, mutta siitä on ollut puhetta tuossa kesällä. Ja et jos käy niin, että ne haluaa vaihtaa kapteenia, niin on yksi vaihtoehto, niin että nyt kävi näin ja totta kai on onnellinen ja iso kunnia. Ja, ei tässä mikään muuta, työnteko jatkuu samalla lailla ja joukko on hyvässä kunnossa ja näyttää hyvältä, niin ei muuta kuin... Ei tuollainen kapteenin työ, voiko se työksi sanoa, mutta ei se haittaa mitenkään omaa keskittäytymistä tai tuolla tavalla. Ei, meillä on tässä hyvä porukka kasassa ja hyviä johtajia. Että ei tätä hommaa ei kukaan tee yksin, että ei ole väliä onko kapteeni vai ei. Tietysti iso kunnia olla tämän mahtavan porukan kapteeni. Ja tietysti niin kuin sanoin, että meitä on tässä tosi monta hyvää johtajaa ja tosi monta hyvää pelaajaa tässä joukkueessa, jotka auttaa ja johtaa joukkuetta, niin tässä on helppo olla. Olli Jokinenhän päällikkö oli kanssa täällä kapteeni aika monta vuotta vielä. Sinä vähän niin kuin samalla jäljellä olet. Miten ne sitten panttereihin osuu kaksi suomalaista? En tiedä, tietysti Olli oli mahtava pelaaja ja tietysti yksi Suomen parhaimpia pelaajia. Joo. Ehkä aika aliarvostettu pelaaja, en tiedä mistä syystä, mutta huikea pelaaja ja tietysti ansaitsi sen kapteeniuden ja pelasi mahtavat kaudet täällä, että on niin kuin mahtava olla. Vähän, en nyt sanoisi, että samoissa saapaissa, mutta yrittää olla kuitenkin samanlainen johtaja. Mike Keenanhan hänet niin kuin silloin laittoi kapteeniksi. Se oli vähän yllätys, koska tämä Mike Keenan oli vähän semmoinen rautakansleri kanssa, että pelätty hahmo melkein, mutta hän otti yhtäkkiä Ollin sieltä ja Olli niin kuin nousi, sen taso, Ollin taso nousi minusta ihan selvästi silloin. Joo, huomasi, että hänen luotetaan. Joo, mä luin siitä, tai Olli silloin, missä lopetti, niin kirjoitti jonkun pitkän juttu.